isoisä rakensi taloja hirrestä. Risto rakentaa taloja leikoista.
kuivasta valkoviinistä. Merjalla on useampi hyvä ystävä, joita hän aina haluaa tavatessaan. Merjalle parasta kesässä ovat kesälomareissut ystävien kanssa Tallinnaan. 30. päivä huhtikuuta. Mirja, Miia, Mira, Mirva, Mirka, Mirjami, Mirelle, Mirkka. Mirja, Miia, Mira, Mirva, Mirka, Mirjami, Mirelle, Mirkka. Mirella, joo. Mirella on toimitusjohtaja kauneusalan yrityksessä. Mirella suhtautuu työhönsä intoimolla ja kunnianimolla. Mirella johtaa rautaisella otteella. Joku sanoo, että Mirella saattaa olla vähän kusipää, mutta hän on vain rautainen johtaja. Mirellalla on ajatus siitä, että ei kannata olla liian mukava työkavereille, koska ne saattaa joutua jossain vaiheessa pistämään joka tapauksessa pihalle. Hän pitää etäisyyttä ihmisiin, mutta on lojaali omille ihmisille. Siinä oli teille nimihöpötyksiä huhtikuun loppuun asti. Tässä olisi vielä useampi kuukausi aikaa höpötellä. Jos haluatte kuulla näitä lisää, kirjoittakaa tuonne alle kommentti. Olette ihania tyyppiä.